pamppuna edustamassa tuota, en mä oon teollisuuspamppu ollut moneen vuoteen. Tässä Kraga oli viimeksi kaulassa 3 vuotta sitten suurin piirtein. Mutta tausta on sellainen, että mä oon ollut 30 vuotta niin perinteisessä metalliteollisuudessa, parikymmentä vuotta hitsauksessa. Hitsauksessa nimisessä firmassa ja sitten viimeiset vuodet tuolla tota, vedin hiiabisnestä Cargotecille, joka on tämmöinen globaali bisnes hiia, minkä kaikki varmaan tuntee. Ja siinä mielessä tunnen aika hyvin sitä, miten perinteisen teollisuuden ARD toimii. Ja tässä tuota, Fibanissa on ollut mukana 2 vuotta ja tuota, niin kun harrastan sitten pienimuotoista sijoitustoimintaa ja mä oon aika innostunut siitä, koska täällä on niin positiivista porukkaa sekä tuota, siellä yritysten puolella että sitten tuota, Fibanin puolella. Tämä on tuttu kalvo kaikille tietenkin, jotka näissä ympyröissä on ollut, mutta tästähän me puhutaan. Eli silloin kun me puhutaan nyt tästä tuota startup-yrityksistä, niin me puhutaan tuolla kuolemanlaaksossa olevassa yrityksistä. Ja mä ymmärrän esimerkiksi sitten varmaan UPM, niin kuin muutkin firmat, niin ei ole tänne kuitenkaan katsoa. Siis me katsotaan ne firmat toimia, ne on jossain täällä. Ja täällä on sitten semmoinen niin tavallaan niin ehkä musta aukko sitten. Ainakin niissä firmoissa, missä mä oon ollut. Niin ehkä, jos saa nopeasti kommentoida, niin ehkä niin kuin sitä kautta, että jos ollaan ostamassa liiketoimintaa, mutta sitten jos ollaan ostamassa vaikka jotain spesifistä teknologiaa, joo, niin silloinhan joo. Ne on pääsääntöisesti tuo kuolemanlaaksossa. Joo, ja tuota, ei tästä sen enempää, että family, friends and fools, että sen mä oon oppinut, että me ollaan niitä fullsa ja sitten kun tuota näihin laitetaan rahaa. No yleensä, että miksi ottaa kasvuyrityksiä ja minkä vuoksi mä oon ollut tästä niin kuin innostunut, niin kuin mä mainitsin, niin tuota kaikista mukavinta, mikä tässä on huomata, ja mun mielestä on niin kuin kaikille hauskaa, että 90% niistä firmoista ja niistä kavereista, kun esiintyy ja esittää, niin ne on ammattitaitoisia, nälkäisiä, erittäin esiintymiskykyisiä, puhuvat loistavaa englantia ja tuota, täynnä semmoista drivea. Ja se on mun mielestä tää niin kuin nuorempi sukupolvi, vaikka tänään ehkä pizza, että ei ole ihan nuorempaa sukupolvea, mutta joka tapauksessa nuorempi sukupolvi on vähän erilainen siinä suhteessa kuin siitä, kun me oltiin nuoria joskus muutama vuosi. Ja niitä on ihan hauska kuunnella. No sitten tuo Mikko vähän viittasi tuohon, miten sijoituksia on tehty. Me tehtiin yhdessä Finnveran kanssa tämmöinen jäsenkysely tänä keväänä tuossa kuukausi pari sitten. Ja tätä kyselyä kun katsoo, tässä nyt on kaikki kyselyiden vastanneiden tekemät investoinnit. Eikö se ollut niin kuin alusta saakka, että tämä nyt ei ole viime vuodesta, vaan pidemmältä aikaväliltä. Ja mä oon yrittänyt punaisella tuossa sitten laittaa, että mitä mä nyt ymmärrettäisiin niin kuin teollisuudessa, perinteisessä teollisuudessa. Itse asiassa mulla oli nyt vaikeaa lokeroida UPM tänne jonnekin. Että tämä nyt ei lue, että metsäteollisuus. Tuo lukee nyt biotech ja life science. Mä en tiedä, onko tuo life science nyt sitten miten tähän. Tämä on niin kuin enemmän niin kuin lääke. Mutta ehkä tuo biotech. Sekin voi olla enemmän sitä lääkettä. Mutta siis logistiikka, transport, ne firmat, missä mä oon ollut, manufacturing, ehkä biotech ja energia. Et jos noita katsoo yhteensä, niin siellä on nyt sitten semmoinen ehkä 10% näistä tuota startupien saaneista rahoituksesta on tällä alueella. Tietenkin on näin, että myös pizzaajista varmaan niin 10-20% on tällä alueella. Mutta joka tapauksessa, että siellä on niin selkeä mahdollisuus kasvattaa sitä. Moni firmahan, en tiedä miten UPM, mutta moni firmahan kyllä haluaa mielellään lokeroitua tähän segmenttiin, eli cleantechiin. Että esimerkiksi Cargotec laskee olevansa cleantechissa ja varmaan UPM, että siinä mielessä niin tämä on sitten kaikki Suomen koneenpäin. Jos on hybriditekniikkaa jossain, niin mennään heti cleantech-puolelle. Mutta joka tapauksessa mä käytin nyt tämmöistä oikein tai väärin, mutta saan tässä semmoisen niinku suurin piirtein kuva, että missä tässä mennään. No sit mä mietin sitä niin kuin omaa taustaani vasten, että miten niin kuin tämmöinen perinteiset teollisuudeksi R&D toimii ja miten uusia nostureita mun entisessä firmassa kehitettiin ja näin poispäin. Niin se on paljon semmoista, että meillä on hyvät R&D, me pannaan 1,5-2% liikevaihdosta R&D:hin ja tuota, hyvät fiksut kaverit siellä, mutta kuitenkin sitä helposti sitten lokeroituu siihen, että näitä me tehdään. Ja tuota, sitten jos ajatellaan semmoista niin kuin jonkunnäköistä step changea tai miten voitaisiin tehdä jotain ihan kokonaan toisin, niitä ideoita on vaikea löytää tässä talon sisältäpäin.
mä en muista, miten tämä juttu meni, minkä mä tuossa esitin, ja Riku kai kerinnyt vastata, niin se on tuossa kuitenkin se vastaus. Eli tuota, se mitä täältä startup-maailmasta niin kun löytää usein, ja toivottavasti paljon, sieltä löytää niin kuin out of box, kun ne ei ole niihin samoihin, ne ei ole tehneet 20 vuotta sitä samaa duunia, vaan ne katsoo sitä ihan toisesta näkövinkkelistä. Äkään mä en mitenkään halua katsoa sitä toisesta näkövinkkelistä ja tuota, ne reunaehdot ei ole ihan samanlaiset kuin toisille. Ja tämän mä näen niin kuin mielenkiintoisena mahdollisuuksena. Mun mielestä kaikkien isojenkin firmojen kannattaa seurata ihan tätä startup-maailmaa jollain tavalla. Sitten tota, mä luin tuossa Hesarissa viikko sitten oli koko aukeaman juttu Peetu Piiroisesta. Ja mun mielestä oli älyttömän mielenkiintoinen monestakin syystä. Mutta tuo yksi mikä siinä oli, tässä on nyt sitten tuommoisia termejä, mistä mä en ymmärrä mitään. Täällä on yksi pitkä tukka paikalla, joka voi suomentaa näitä varmaan tuolla. Mutta mä luulen, että aika moni noista ei meistä tiedä paljon mitään. Siinä on Peetu Piiroinen, maailmanmestari lumilautailussa vasemmalla puolella. Sitten siellä on Kiira Korppi oikealla puolella, joka taitaa olla Euroopan mestari luistelussa. Mutta se Peetu lause tästä näin, että taitoluistelussa kaikkien pitää tehdä juuri samalla tavalla kuin ohjeet sanoo. Se, joka tekee parhaiten samalla tavalla kuin ohjeet sanoo, niin fine, se sitten voittaa. Mutta sitten lumilautaus säätösmaailma on ihan toinen. Et siellä tehdään temppuja, siellä tehdään hauskoja temppuja, se kehitetään uusia temppuja. Tämä niinku linkittyy mun mielestä tähän niinku startup-maailmaan vähän tuon edellisen niin kuin kuvan kautta, että ajatellaan pikkusen eri tavalla kuin ehkä perinteisesti on totuttu ajattelemaan. Sen paitsi meillä on varmaan kivempaa, se ainakin sitten näyttäisi sitä, että meillä on pirun paljon kivempaa kuin ottaa taitoluista. Ne harvemmin itkee. No siitä sitten oikeastaan semmoisena jonkunnäköisenä yhteenvetona mun näkemykseni, että tuota, minkä vuoksi kannattaa näitä startuppeja seurata. Kuten mä mainitsin, siellä on piru fiksu porukkaa kaiken kaikkiaan. Useat näistä ideoista on siis out of box, eli joka mahdollistaa tämmöisen yhteistyössä sitten yrityksen oma osaamisen kanssa tämmöisen mahdollisesti step change-tyyppisen kehitysratkaisun. Ja jos siinä ollaan nopeampia kuin kilpailijat, niin silloin tietenkin saadaan siitä suoraan sitten niin kuin rakennettavan kilpailuetu. No, mä oon opetettu tässä, että yksi niistä kymmenistä on se helmi, eli näitä pitää tietenkin tutkia ja haarukoida ja ymmärtää sitä bisnestä ja löytää se oikea sieltä. Mutta se, mihin mä niinku halusin niinku tuoda sen sanoman, että jokaisen tämmöisen firman kannattaisi tavalla tai toisella nimittää joku henkilö organisaatiosta, jonka tehtävää katsoa, että mitä tässä startup-maailmassa tapahtuu. Ja se ei siellä korkeammalla, mitä siellä startup-maailmassa tapahtuu. Ja yksi keino tietenkin on, että se tapahtuu Suomessa jollain tavalla sitten niin kuin FIBAn osallistumalla FIBANin toimintaan ja FIBANin järjestämiin pitsaustilaisuuksiin. Meillä on täällä paikalla nyt tänään viisi firmaa, joista toivottavasti sitten yksi tai kaksi on tuossa 10% joukossa. Ja mä niin kuin mietin sitä, kun sä sanoit sitä UPM osakekurssista. Että UPM ei ole ihan tavallinen startup tietenkään, että te tarjoatte kahvin. Mä mietin, että se mitä me haetaan, niin me haetaan, että vähintään nyt 10-kertainen tuotto, että UPM osakekurssi tässä on 80 €, niin sitten olisi okay. Mahdollista. Mutta toisaalta UPM ehkä riski on vähän pienempi kuin tänä vuonna. Joo, siinä oikeastaan toi, en mä tässä bisnesenkeli sijoittamisesta sen enempää tässä puhu, että varmasti se on kaikille suurin piirtein tuttua, mutta ihan lyhyesti, että se mitä me pyritään tuomaan siihen firmoihin, niin on sitten kokemusta meidän omia verkostoja ja sitten tietenkin ne haluaa vähän rahakin siihen mukaan. Tällä tavalla toimintaa, jos teitä kiinnostaa, niin kääntykää Mikon tai Jani puoleen, niin siitä se lähtee. Steel with Pride on yksi mun tämmöinen slogan, ja tämänkin kuvan mä niin kuin Stole with Pride, että mun mielestä on niin hieno kuva, että kaikkea ei tarvitse keksiä itse. Että oikeastaan näillä sanoilla... Niin se on vähän sun näköinen. Pienenä. Se on vähän niin ruskeat silmät. Joo, mutta siinä oikeastaan tämä mun viesti näin niin teollisuuden näkökulmasta.
Saanko kysyä yhden, että teidän kautta niin kuinka suureen osuuteen pääsee näitä kasvuyrityksiä tässä Suomen maassa? Tai... Riku on puheenjohtajana kokeneempana varmaankin osaa vastata tuohon jonkun prosenttiin. Ikään kuin mikä prosentti kaikista mahdollisista. Meidän nähdään 300, vähän yli 300 hakee. Kyllä mä sanoisin, että kyllä se on aika iso se prosentti. Että sanotaan, että mikään niin semmoinen iso virta ei mene ohi. Joo. Mutta tietysti on sellaisia, jotka ikään kuin menee suoraan jenkkeihin. Niin sellaisia tapauksia on. Eli toimialat on varmaan. Niin, toimialatkin on ICT-puolet on varmaan iso. Sen lisäksi, että Fibonissahan näkee näitä suomalaisia, niin kyllähän nyt koko ajan enemmän näkee sitten tuolta Aalto ES:n kautta myös niin kuin tästä ympäristöstä. Joo, tämähän on tämmöistä hubimeininkiä, että senkin vähän saa siitä. Mut en osaa sanoa kuin semmoista suoraa prosenttia tuohon. Me nähdään kaikki, mitä ikään kuin valtion Finveran ne me nähdään. Ja sitten me nähdään keksintösäätiöt ja meidän itselle hakee. Ja